mutta nyt Tapparan ylivoimaan. Viivan kautta Valtteri Kemiläinen. Laukaus ja siitä Matti Järvinen aivan tyhjään maaliin. Kiekko pomppaa laukauksesta tarjottimella siihen. Ja sentteri Matti Järvinen painaa. Painaa sen tyhjään maaliin. Ja Tappara siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ylivoimaa ehtii pyöriä vain 9 sekuntia, kun Matti Järvinen vie kirvesrinnat kamppailussa johtoon. 4-0-8. Pelattu ottelun avauserää. Tästä tilanne rakentuu. Valtteri Kemiläisen laukaus. Arttu Ruotsalaisen rinnasta suoraan Järviselle. Ruotsalainen. Viivaan Leimulle. Leimu virittää laukauksen muuttaa suuntaa. Ja Arttu Ruotsalainen on maalin edustalla. Ilves tasoittaa kamppailun 1-1. Toimita kiekkoa maalille ja niin edespäin ja niin edespäin. Tuttua mantraa. Mitä täältä on helppo laukoa? Arttu Ruotsalainen on juuri siinä, missä pitää olla. Numerot 1-1. 4-0-4 pelattu ottelun toista erää. Ben Blad. Kiekko Lehtosen hanskasta irti ja suora lahja. No joulukun on, niin hyväksytään tämä. Mutta tämä Lehtonen lahjoittaa Tapparalle. Ja irtokiekosta ei Niko Ojamäki. Hän kiittää, kuittaa ja sanoo, että kyllähän tämä kelpaa. Ja tämän tietää totta kai Ilves maalivahti Antti Lehtonen. Ben Bladin heitto tulee hänen räpylästään ulos. Ja Niko Ojamäki. Niko Ojamäki on paikalla. Kuusen alta löytyy lahjat. Levitys Vainio eteenpäin Ahtolalle. Ahtola, ne kiekko tulee Heljalo Ranskasta ja Liuksiala! Lahjat tasan 1-1! Nyt pudottaa Heljanko maalin eteen ja Liuksiala tasoittaa kamppailun. 2.51 on kellossa aikaa. Liuksialankin ilme näyttää siltä, miltä tuntuu saada pieniä lahjoja vielä tässä joulun jälkeen. Ne ovat tänään 1-1 ja numerot tasan 2-2. Ja se on sitten Matti Järvinen, illan toinen yritys. Ja siitä Järvinen jo vauhtii. Matti Järvinen edellinen rystyllä nyt vie kämmenelle ja Lehtonen torjuu. Seuraava etu on sitten Ilveksen. Viidennessä parissa, kun Matti Järvinen ei onnistu. Ja nyt tarjotaan sitten seuraavaa avainta Teemu Rautiaiselle. Rautiaisen illan toinen. Vie ja uittaa kiekon maaliin. Ilves voittaa tämän kamppailun. Ratkaisu saadaan viidennessä parissa. Ja lopulliseksi sankariksi nousee Teemu Rautiainen. Tämän kauden Tampereen paikalliskamppailut. Voitot tasanne 2-2. Jäljellä on 2 paikallisottelua.